Jumala meitä kutsuu, nyt suojaan turvaisaan. Jumala meitä kutsuu ja kantaa voimallaan. Minullakaan ei hän hylkää, lastensa kanssa on. Jumalan kämmenellä ei kukaan ole turvataan. Herra on minun valoni ja apuni. Ketä minä pelkäisin? Se on tämän päivän tunnussana. Rukoillaan henkilökohtaisesti näin. Herra, ole minulle armollinen. Paranna minun sieluni, sillä minä olen tehnyt syntiä sinua vastaan. Arvahda minua, Herra, sillä minulla on ahdistus. Niin minun silmäni on surusta riutunut, niin myös minun sieluni ja ruumiini. Minun elämäni kuluu murheissa ja minun vuoteni huokauksissa. Minun voimani ovat rauenneet. Kaikkien nähden minä olen pilkatuksi tullut. Pilkaksi ja pelästykseksi tuttavilleni, jotka minut kadulla näkevät. Ne pakenevat minua. Minä olen unohdettu, rikottu astia. Armahda, oi Herra, hyvyytesi tähden. Aamen. Puhun kokemuksestani. Kun Jumala nosti minut uuteen elämään, hän antoi kaikki menneet anteeksi, eikä muista nuoruuden eikä minkään ajan syntejä. Älkää entisiä muistelko, älkää menneestä välittäkö, sanoo sana ja jatkuu. Katso, minä teen uutta, nyt se puhkeaa taimelle, ettekö sitä huomaa. Jumala, joka kääntää ihmisen vastaan ottamaan pelastuksen armon, alkaa vaikuttaa myös halu tehdä Jumalan mielenmukaisia tekoja. Uskon teot tehdään Jumalalle, vaikka niiden kohteena on ihmiset. Kaikki, minkä teette, tehkää se sydämestänne, niin kuin Herralle eikä ihmiselle, tietäen, että saatte Herralta palkaksi perinnön. Siis palvelkaa Herraa Kristusta iloiten, sillä ilo on jumalallisen rakkauden kokeminen. Kuitenkin on vaikea kohdata toisen ihmisen syvää murretta. Siinä tulee kiusaus vedota Raamatun jakeisiin, jotka kehottaa iloitsemaan joka tilanteessa. Paavali kehottaa meitä ottamaan huomioon lähimmäistemme tunteet sanomalla, iloitkaa iloitsevien kanssa, itkekää itkevien kanssa. Valaisen Jumalan henki silmäni aukaisee, että voisin olla ystävä toisille. Kosketa minua henki, herätä kiittämään sinun lähelläsi armosta elämään. Allekirjoittanutkin sain myötätuntoa lopetettua juomisen. Hakeuduin hengellisten asioiden pariin ja aloin elää raitista elämää uskossa Jeesukseen. Ja tein selvän pesäeron entisen ja nykyisen elämän välillä. Siis lopettakaa, rakkaat kanssasisaret ja veljet, päihteiden käyttö. Niistä tulee irstasmeno. Kenellä sameat silmät, kenellä voivotus, kenellä vaikerus, kenellä haava ilman syytä. Niillä, jotka viinin ääressä viipyvät, se puree kuin käärme ja pistää kuin myrkkylisko. Meidän tulee panna
pois vanha minänne, jonka mukaan ennen vaelsitte. Minäkin tein niin. Rappio alkoholista ja kelpasin Jumalalle sellaisena. Meidän tulee pukea yllemme sota-asu perkelettä vastaan ja voittaa se ja tulla Jumalan armosta uusi luomus, jonka hän on luonut hurskauteen ja pyhyyteen. Kiitos suuri Jumala hyvyydettäsi, jonka olen saanut kokea. Nöyränä rukoiden, anna minulle vartijaa huulen, etten ystävän mieltä pahoita. Rukoilen myös armahda tässä huoneessa olevia, niin kuin Jeesus Golgatan keskimmäisellä ristillä ryövärin ottamaan armosi vastaan, jotta taivaan portilla voitaisiin todistaa. Nämä ovat ne, jotka suurennasta ahdingosta tulevat ja ovat pesseet vaatteensa sekä valkaisseet ne Kristuksen veressä. Suokon Jumala, kun kerran seisomme hänen valtaistuimensa edessä, että olisimme kelvollisia taivaan kultakaupunkiin Jeesuksen nimeen. Aamen. Maria Herran pikainen, kyrieleisaan, käy halki ruusupensaikon, joka vaivale pukka on. Jeesus ja Maria.